Moikka ja tervetuloa Rumpukoulu Pasarin rumputunnille. Tällä tunnilla me katsotaan tämmöinen kanttilyönti ja ihan ne perusteet, että millä tavalla sitä voi lähteä lähestymään, jos on sulle uusi juttu. Mutta jos se on sulle jo tuttu, niin me käydään myös tapoja läpi, millä tavalla sitä voi soveltaa ehkä vähän tämmöisellä modernilla twistillä. Ja tämän tunnin lopussa mä näytän vielä semmoisen yhden ekstra jutun, joten kannattaa pysyä ihan loppuun asti mukana. Kanttilyöntiä hyödynnetään rumpujen soitossa usein siihen, jos halutaan tuoda meininkiä vähän alas. Eli esimerkiksi säkeistöihin se sopii hyvin, koska se virvelin lyönti ei tule silloin niin läsähtäen, vaan siinä on semmoinen mukava pieni napsahdus vain. Se paras kohta sille kanttinapsahdukselle kannattaa aina etsiä siitä omasta kapulasta. Ja usein se on vähän enemmän siinä kohtaa, missä se kapula alkaa olla paksumpi. Jos se osuu tänne ihan ohuelle osalle, niin se ei tule kuulostaan hyvältä. Sitten taas toisaalta, jos se tulee tänne liian kauas, niin se alkaa olla vähän semmoinen tuhnu. Joten kannattaa etsiä sitä omasta kapulasta, että missä se on semmoinen krispi napsahdus. Ja opettele sit painamaan se mieleen ja että sä pääset aina takaisin siihen sillain lennosta. Ja se onkin yksi semmoinen tärkein asia opetella noin niin kuin alkuun, että sä pääset aina hyvin siihen kanttilyöntiin, koska se on teknisesti erilainen toteuttaa. Suosittelen, että pidät täältä kapulasta aika kaukaa kiinni siinä vaiheessa, kun soitetaan sitä kanttilyöntiä, koska sitä on hankala nostaa sitä kapulaa, jos sä pidät puolesta välistä kiinni. Ota aika lailla siis kaukaa kiinni ja pidä etusormi ja peukalo siinä kapulassa. Muut sormet voi olla siellä jossain joko kalvon päällä tai sitten kevyesti tuossa reunalla. Kumpi sulle niin kuin tuntuu helpommalta, niin käytä sitä. Mä itse käytän sitä, että mä pidän noi sormet siinä lepoasennossa siinä kalvon pinnalla. Tämän kapulan pää pitää olla koko ajan kiinni siinä kalvossa. Jos sä lähdet nostamaan sitä irti, niin sä et saa tehtyä semmoista sopivaa lyöntiä. Sä voit ottaa ikään kuin vähän tukea silloin myös siitä kalvon pinnasta sillä kapulan päällä. Kannattaa aluksi tehdä sitä vaihtelua niin kuin tavallisen lyönnin ja kanttilyönnin välillä sillä tavalla, että otat jonkun helpon kompin ja teet pari tahtia aina sitä tiettyä lyöntiä ja sitten lennosta vaihdat siihen toiseen lyöntiin. Ja siinä vaiheessa, kun mennään siihen kanttilyöntiin tavallisesta virvelin lyönnistä, niin sun täytyy lähestyä sitä kalvonpintaa tuolla läskillä. Koska jos sä tuut kapula edellä, niin sä tuut huomaamaan, että se tulee kolisemaan. Eli sun täytyy löytää se läski sinne ensimmäisenä ja yrität olla osumatta sillä kapulalla siinä vaiheessa siihen kalvonpintaan. Ja alkuvaiheessa tuossa onkin ihan riittämiin hommaa, että saa sen vaihdoksen sellaiseksi, että se oikeasti toimii. Ja että sä missä tahansa kompissa pystyt tarvittaessa siirtyä tuottamaan tämän erilaisen lyönnin. Kanttilyöntiä voidaan hyödyntää myös siinä, että tuotetaan tämmöinen handclap-tyyppinen ääni, eli handclap, joka tulee vähän sellaisesta konemusasta. Siihen on olemassa kolmekin erilaista keinoa. Ensimmäinen niistä on nyt se, että kun sä teet tämän kanttilyönnin, niin sen jälkeen lähestulkoon samanaikaisesti, mutta kuitenkin vähän myöhemmin, vähän niin kuin fläminä, lyöt oikealla kädellä siihen kapulaan. Toinen tapa on se, että lyödäänkin siihen kalvoon eikä kapulaan. Mä itse tykkään enemmän tästä soundista, koska siihen tulee enemmän semmoista krispiä. Eli sitä virvelin pärinä soundia tulee pikkosen siihen kokonaisuuteen mukaan ja mun mielestä se on kivan kuulonen. Kolmas tapa liittyy siihen, että tarvittaessa voi käyttää vain yhtä kättä. Eli jos meillä on vaikka raidissa semmoinen kuvio, josta me ei voida irtaantua, niin vasemmalla kädellä voi silloin soittaa ensiksi siihen etutomin reunaan ja sen jälkeen siihen vanteeseen.
Ja tällä tavalla siitä voi tuottaa siis yhdellä kädellä tämmöisen handclap-tyyppisen äänen. Tuossa on vaan tärkeää myös se, että missä korkeudella se etutomi on, jotta sen pystyy tarpeeksi hyvin toteuttaa. Eli jos niiden välillä on liikaa vaikka tilaa, niin se voi olla vähän hankala. Tämä on ehkä teknisesti eri tavalla haastava, mutta kuitenkin ihan toteutettavissa. Voit lähteä vähän testailemaan, että mikä sieltä niin kuin itselle toimisi kaikista parhaiten. Ja nyt päästään sitten tähän bonuskenttään. Tämä kolmas soundi liittyy siihen, että tehdään press roll, mutta tehdään se sillä lailla, että kun se vasen käsi lepää siinä rummun päällä, niin se vähän demppaa silloin sitä soundia. Eli tehdään kanttilyönti, mutta sen perään, tai oikeastaan samanaikaisesti lähdetään tekemään sitä press-rollia tuolla oikealla kädellä. Ja sitä voi vähän säätää, että kuinka pitkään sitä pärisyttää. Että voi vähän testata, mikä mihinkin tilanteeseen parhaiten sopii. Ihan vapaasti voi lähteä silloin testaamaan, että minkälaisia grooveja lähtisi syntymään siitä, kun käyttääkin tällaista. Tämmöistä vähän erityyppistä soundia. Ja tosiaan säätelemällä sitä, että kuinka pitkään se pärisee, niin sitä voi myös silloin tutkia. Jos sä tykkäsit tästä videosta, niin yksi tapa, millä sä voit tukea tätä kanavaa, on se, että sä painat peukkua. Ja jos olet oikein rohkein, niin sä voit heittää jotain kommenttia tuohon alapuolelle myös. Ja toinen tapa, millä sä voit myös tukea tätä kanavaa, on se, että käyt hankkimassa itsellesi Rumpukoulupasarin rumpukapulat. Tämä on tämmöinen kapula, mitä mä itsekin tykkään käyttää, koska tässä on mun mielestä tosi hyvä balanssi. Ja se balanssi onkin tosi tärkeä juttu, että se kapula ei ikään kuin harraa vastaan, kun yritetään soittaa erilaisia asioita. Tuossa videon kuvauksessa löytyy linkki, mistä sä pääset nappaamaan itsellesi tämmöisen parin loistavia kapuloita. Hei, kiitos kun olit mukana tällä tunnilla ja toivottavasti me nähdään myös seuraavalla. Moikka!